Otetaanko alusta? Ei mitään sekavuuspäiväkirjaa. Entä meiripäiväkirja? Eikä käsipaskapäiväkirja. Eikä verinen käsipaskapäiväkirja. Ei niin. Se oli juluma. No muuten loppui siihen, että äiti piranja tuli ja söi kaikki. Ai joo. Kiva kun kerroit, kun kaikki on ihan silleen, spoiler. Mä uskon, että kukaan muu ei katso sitä leffaa. Ainakaan kukaan kohderyhmästä, ellei tykkää sitä tisseistä hirveästi. Niin. Mä katsottiin eilen vaan ensimmäinen yhteys. Aha. Mä vaan nukahdin kesken. Sitten oli toinen yhteys. Hä? Ei kun mä nukahdin kesken. Ai toisen, joo joo just. Okei, selvä. Sen ensimmäinen yhteys. Mukava, kun sulla on tuo vihreä paita, niin susta tulee punastunut. Mun mielestä tulee punastunut, kun mä puhun tommosia asioita. Mm-hmm. Ei saa puhua. Ei saa puhua, joo. Joo, niin. Äsken oli 35, nyt on 25. Joo, sori tuu äsken. Joo, ei se mitään. Ota säänkin, niin kaikki näkee, kuinka rumma mä oon tänään. Ja koko ensi viikon ja suklaat. Ei. No en mä tiedä. Tää on ruma ja ruma, mutta riippuu mistä tykkää. Eipä se ole niin just. Niin. No jos kattoo vaan niitä tissejä. Mitä? Jos kattoo vaan niitä tissejä. Ei katota niitä. Eikö yhtään? Ei. Ei jaksa. Ei jaksa. Miten nyt meni jotenkin? Pärrä meni sekaisin. Osoittaa ihan suoraan taivasta kotiin. Asia siitä. Moi kauhean. On se kauhean. Elämä on hirveän rankkaa lauantaisi. Niin. Mun tekis mieli näyttää noita mun kissoja, mutta mä voin. No ärsyttää kun mulla tydyy. Voiko tuskaisempaa oloa olla? No olisiks sä halunnut laittaa tydyy? No mut en mä nyt sun omaa. Vähän putsaat kainaloa ja laitat sitten. Saanko laittaa? Joo. Kuinka kuvataanko video päiväkirja? Ei, koska siellä on karvoja. Selvä. Ei tänään. Ei, ei. Olette liikaa ottaneet. Sitä mä kyllä olen. Sitä mä kyllä olen. Joku vähän suunnitteli, että voisi ostaa kreippilimsaa ja vodkaa. Kuka se sellainen? Sillä on vaaleet hiukset. Mutta se en ollut minä. Enkä tiedä, eikö niin minäkään. Minun sun salaisesta päiväunista mä en tiedä. Joo, ei kyllä. Musta tuntuu tuohon viime perjantain jälkeen, että ehkä parempi nyt olla ihan vaan selvin päin hetken. Ehkä taas. Jos joo. Vaikka tulisi vähemmän puhuttua ruotsia kenenkään kanssa. Niin joo, sä voisit muuten antaa näytteen, että mitä sä oot vetänyt menemään. Ei mulla mitään muistikuvaa. Mutta mä oon vähän ojentanut sitä yhtä henkilöä sen maneerista, kun se sanoo joka ruotsinkielisessä haastattelussa aina sen. Eppä sanonut! Noin mä sanoin, että sä oot niinku juomapeli. Ei! Oli syvät kännit, kun joka kerran sais juoda, kun sä sanot sitä. Ei hanska! Ei! Kyllä. Joo, nyt mä ymmärrän, miksi mä oon vähän vittu. Oi, että se oli kyllä hyvä. No mutta, niin. Laskin mä sen yhdenkin stand-up-tyypin niitä silleen juttuja. Niin laskitkin. Me ihan yhtä hyvin mä voin laskea, kun se sanoo ruotsiksi, niin. Että tota. Mutta sitä sä et mennyt ojentamaan edes suomeksi. Vielä. En, mutta ehkä se johtuu siitä, että mä en ole koskaan tavannut sitä henkeä. Ehkä seuraavassa kohtaamisessa. Ehkä. Näin me tämänkin. Hei, muistat, kuka se siitä puheen ollen. Meillä alkaa uusi vuosi. Muillahan se on niinku alkanut tuossa ensimmäistä, mutta meillä se alkaa tuossa 12. päivä toista. Ai niin joo, kun on klöpit. Klöpitfest. Mutta miten niin meillä alkaa? No. Onko se niinku eka kerta, kun me ollaan oltu dokaamassa yhdessä? Ei. Mutta siitähän tavallaan alkoi yksi uusi elämä viime vuonna. No niin, alkoi ja se kans loppui tossa marraskuussa. Niin, jos otetaan nyt kato uusi alku. Joo. Niin kuin kaikilla laihuttajillakin. Joo.
Mä en tiedä, kuinka mulla on varaa olla kovin Globitfest. Joo, siis ei mullakaan varaa oo, mutta... Joo, se oli kyllä aika legendaarinen reissu. Oli. Ja mulla oli sydänsukkahousut. Mulla oli skanky housut. Niin olikin. Saisinkohan mä meikata sitten? Saisin. Ja sitten mä saisin laittaa piilaritkin. Olisiko se semmonen uusi alku? Voidaan me kokeilla, mennäänkö selvinpäin? Mennään selvinpäin, mutta tullaan kontaten takaisin. Ei. Eikö me joskus ole jo päätetty, että mennään jonnekin? Joo, selvinpäin. Ja tullaan. Hei, otas tuon, niin mä menen tuonne sun vessaan. Pesen painamaan. Selvä. Tee sille ihan mitä haluat. Selvä. Hei, sulla on samanlainen kytkin kuin meillä. Okei. Okay. Eikö se ole ihan? Kävis Anttilas katsomassa niitä verhoja? En. Mohtaan tuli joku tumma. Siis mun naamassa on nykyään kahta eri väriä. No. Toinen on valkoinen ja toinen on punainen. Ja ne molemmat esiintyy semmosina pisteinä. Niin, laikkuina. Niin. Ja sitten on tää tukka. Se on muuten aika pitkille ihmisille suunniteltu se asia, se, kun se peili on noin korkealla. Niin onkin. Tästä ei näe omaa mahaansa. Jes! Toiset näkee, toiset ei näe. Pitikö mun tehdä jotakin? Sun piti pestä ne kainalot, mut mun ei vissiin saanut kuvata siitä. Sä sanoit, että saat tehdä mitä haluat. Mä voin puhua sulle tästä. Okei. Okay. Ärsyttäviä karmoja. Pitäisikö niille tehdä jotain? Sitten? Oliko joku mun? No, vaikka toi. Ai tää? Niin. Ai mun kainaloi. Joo joo, justhan sä pesit ne. Hei, mikä on aika siisti. Eikö? Se on Klaas Olsonilta ja ne oli heti tarjouksessa sen jälkeen, kun mä ostin ne. Ai joo. Tietenkin. Tarvisinkohan mä tollasta johon? En tiiä, ei tarvii porata. Mä oon vähän miettinyt, että pitäisikö nää niinku maalata sit, kun mä joskus saan sen pensselin haettua. Niin. Noi, kun noi, tiedätkö, näkyy niin, tuolta. Että jos ne maalais valkoiseksi, niin sitten niitä ei näkyisi. Sitten, missä sulla oli aiemmin? Sitä on siellä ylhäällä, siellä korissa. Ai täällä, me katsotaan, yes. Me laitetaan tänne. Se haisee ihan hyttysmyrkyltä, mutta se on ihan hyvä. Haiseeko se hyttysmyrkyltä? No ei, siis niin, kunnes se kuivuu. Siis onko tää ihan toimiva laite? On. Mari dödöää. Ihan, siis tää oli ihan niinku hyödyllinen juttu nytte, koska mä oon jumittanut siinä saaterin Rexonas niin saaterin kauan. Mä ostin ton varmaan siksi, kun se oli kaikista halvinta, niin kuin mä yleensä. Eikö se ole vähän hyttysmyrkky? Mun mielestä vähän parempaa kuin hyttysmyrkky. Joo, hyvä. Nyt mä voin laittaa vaatteet päälle. Mitä se teet? Ihana sänky. Niin onkin. Jääkö mä tän? No en mä tiedä, mun pitäis päästä sinne urheilutaloon. Mä en pääse ylös. Ei mulla täällä muuta juuri olekaan kuin kissamiau. Kato, siellä on pari kissamiauta. Ja kaikki on kirjuja. Niin. Hanska ja kissamiau. Joo, ne on eks moi. Mistä sä oot nuo kissamiaut oikein repit? Äiti aina ostaa mulle. Niitä tulee joka vuosi, kato erivärinen pullo. Ai joo. Niin sit se on ostaa mulle tollaset. Tää on vielä korkkaamatta. Tää on tän vuoden. Mä en tiedä, onks niitä vielä Suomessa. Tuon mä sain mun veljeltä. Se toi. Ai mitä aihetta niistä sitten? Viiniä. Punaa. Valkoista. Valkoista viiniä. Heti tuli pää. Olisiks sä halunnut sen puran? No ei mulla enää mene kauaa, kun mä oon kotona.
Niin nyt sä voisit ottaa tän, niin mä voisin mennä kans tonne. Okei. Okay. Saanko mäkin tehdä ihan mitä vaan? Justi. Tää on tosi jännää, kun mä yritän yhdellä kädellä pukea päälle. Tässä paijassa on reikä. Eikä. Pitäisikö mun ottaa silti se puran? Pitäisikö mun kuitenkin ottaa se puran? No mä menen katsomaan. Mä en voi nyt tässä videolla sanoa sitä, mitä mä menen katsomaan, mutta kuitenkin. No en voi sanoa muuta kuin, että SJK on harkkapeli. Niin, jonka ansiosta voi olla aika mielenkiintoinen toi peli, mitä mä oon menossa. Niin, joo, nimenomaan. Tuota, missä sun lääkekaappi on? Rakkaani. Anna rupanaa. Annetaan. Ja vettä. Eikö mulla omaa? Vesi. Niin. Oho. Tuommoista mä en olekaan maistaa. On ihan samaa kamaa, mutta vaan noin 3 kertaa halvempaa. Ota monta, ota 2. Nyt tuota, tässä loppuu käyte. Meillä on jo tämmönen yhteiselämäpäiväkirja. Niin. Voi että. Au! Onkohan se tinnu ajoissa? Ai sieltä tulos nyt. Yes. Missäkään mun puhelin? Voi pippuri kävi eilen pihalla. Kävikö? Kävi. Ihan ite. No siinä siis se oli. Ja sitten Jani teki lumitöitä ja... Tarviiks sä käsiä? Ota mä haukkaan. Mä oikein tiedä mitä mä kuvaan. Missä se puhelin? Koska sä soitit mua? Missä mä olin kun sä soitit? En mä tiedä. Sä et sanonut missä sä olit ja miten päin, mitkä lappit päällä. Ai tuolla se. Mm-hmm. Joo, löytyy. Niin. Niin sitten se olisi halunnut sinne vielä myöhemminkin ja tuota... Ja tänä aamuna se oli taas siellä ihan itekseen. Mm-hmm. Siitä tulee pihakissa vielä. Näköjään. Kummallista, kun yhtäkkiä kissat rupeaa liittyy. Kummallisia kissoja. Kyllä. Sitten? Sitten laitetaan huivi kaulaan ja... Ja kengät jalkaan ja... Missäkään on puhdas? Sä oot ostanut itelle tuot. Niin se on jo toinen. Jo toinen? Kyllä mä sanoin jolle silloin, kun mulla oli se sun oma lainassa. Niin joo. Mistä sä tänne oot saanut? Jyskistä. Voisikohan se laatikko mennäkin? Okei. Okay. Oliko niitä semmosia matalempia? Justiin tuli joku Jyskin aikansa, missä oli noin tuota samaa sarjaa niin kuin alennuksessa. Koska mä tarvisin siihen meidän eteiseen, siihen peilijalle. No justiin joku tommonen. Nyt se on tosi pieni, siis se on 30 senttiä. Mutta se ei saakaan olla, kun se peili on niin matalalla. Siinä. Okay. Se on vain siinä, että se olisi valkoinen. No ei se huono asia. Voimme meidän eteisestä tehdä valkoruskeankin. Tai valkoruskea vihreän. Niin, onks valkoinen niin menee vähän? Menö. Mutta siellä on se punainen seis. Niin siellä takana? Niin. Niin onkin. Ettei ne ainakaan vihreitä enää siihen sekoista. Niin, mutta nehän on ne muut seinät, jotain vaalea vihreitä. On kai muistaakseni. Minä vain alkaa. En mä tiedä, mutta... Mä lopetan nyt tän, koska tää on kestänyt jo
Hetkone. Siis, no joo, aika kauan. Mua rupesi pelottamaan. En mä tiedä, mutta näillä ainakin teloo itsensä tuolla pihalla, jos ei ole niin kovin valpas. Ei ole.